Hei kaikki. Täällä Joonas. Tämä on Luomakunta podcast, jolla oli joskus todella tarkkaan mietitty bio ja nyt se on vaan kivojen tyyppien kanssa juttelua. Kauhean kiva tyyppi on tänään. Laura Freeman, tervetuloa. Jee, vaan niin kiva. Ihanaa esittely, kiitos, ihanaa olla täällä. Kukaan kiva ihminen ei ole sanonut noin. Mä tiedän, mutta mä mursin juuri tämän Tiedoksi jo kuulijat. illuusion. Tästä tulee aika kivaa kamaa. Katsotaan. Mukavaa, kun oot täällä. Sä oot ensimmäinen mun vieras, ketä mä en ole käsittääkseni livenä tavannut aiemmin. Sen 4 tuntia tänään on ressannut, että halataanko vai kätelläänkö, kun nähdään. Sitten mä olin, että fuck it, nyt mennään. Niin, ootko sä halaaja? Toi onkin jännä. Yleensä mäkin stressaan etukäteen ja just käyn läpi kaikkia eri skenaarioita, miten mä ojennan mun mitäkin rajaa, jotta siitä voi niinku joko ottaa halauksen tai en. Mutta nyt mä unohdin varmaan, koska mä tulin ikään kuin sun kutsumaan tänne, koska usein kun mä imännyin vieraita vaikkapa radiolähetyksessä, niin mähän käyn joka päivä ton läpi lukuisia kertoja ja välillä siinä tapahtuu hirveitä virhearvioita. Mä mielelläni halaisin vaikka kaikkia. Outoa kyllä tää ei ole tämmöistä normaalin hämeenlinnalaisen puhetta, mutta mä halaisin. Mutta sitten joskus huomaa, että kun lähtee siihen halausjuttuun, niin se toinen henkilö onkin ihan silleen semmoinen jäykistynyt oksa, joka on silleen, että se on ihan hirveetä. Sitten sä alat muuttaa sitä kättelyksi lennosta ja lopulta se on vaan joku outo, Ei, mä en tule ikinä unohtaa edesmenneen Miki Liukkosen kanssa sellaista kohtaamista, jossa hän tuli ehkä jo 3. kertaa mulle radiovieraaksi. Mä ajattelin, että no tämä on nykyään se normi, että voidaan halata ja sitten Miki Parka ei ollut ehkä semmoinen semituttujen tätien halailija. Oi, ja ei. Sitten mä otin sen pienen poikasen mun syleilyyn ja mä aistin, että se oli pahinta, mitä hänellä on koskaan tapahtunut. Toi oli silleen rauha hänen sielulleen, mutta Mikinkin tunsin, niin ei hän ei ole halaaja. Hän ei ollut todellakaan, siis mä en tiedä mitä mä ajattelin. Ja vaikka hänellä olisi ihan lämpimiä tunteita ja mekin oltiin sitten myöhemmin ihan ystäviä, mutta se ei ollut se hänen rakkauden kielensä tai ystävyyden kielensäkään. Niin mutta mun mielestä meillä meni se halaus todella hyvin. Tämä meni aika nopeata, joo. Eikä? Se oli vähän silleen noloa, että mun piti kuitenkin kysyä lupaa, kun näitä oikeusjuttuja tulee. Nykyään ei saa edes naista töissä halata. Herkälle, tämä on semmoinen podi muuten. Tervetuloa manosfääriin. Mä mielellään halaan, mutta nimenomaan mun pitää tietää, että sä oot niinku valmis. Joo. Sä, Mika Häkkinen, passiivi, sä. Mä oon valmis. Mua ei haittaa. Mun isän kanssa se on perus, tekemään sivuhalauksen. Mä yritän halata sitä, he työtää mut sivuun. Ja näin mun puoliso se niinku rutistaa vähän liikaa. Joo. Sitten taas mun nuorempi veli, joka on jo kyllä 30, mutta meidän pikkuveli, mua 2 päätä pidempi jalkapalloilija. Niin sit siellä alkaa tulee vähän tätä shakeia ja muuta. Joo. Se on aivan naurettavaa, kun mä yritän muistella tai räppivideota, miten se tehdään. Ihan kauheata, kun se rituaali alkaa ja sit sä oot sillä, että tässä kuuluu tehdä nyt joku 5 lyöntiä, 6 kierrosta, sitten joku käsi. Se on aivan hirvittävää. Niin, väitätkö sä, että mun pitäisi tietää, mitä nyt tapahtuu? Niin. Onko tää joskus sovittu? Niin se on mun niinku, että älä koske muhun. Mut musta siinä implikoidaan vähän, että kaikkien kuuluisi tietää, mikä tää juttu on, tai sä olet tipahtanut kartalta. Sä oot tosi nolo. Joo, joku napsautus loppuu. Mun hyvä ystäväni miespuolinen, niin meillä on poskisuudelmat. Ja se on tosi hienoa. Koska mun mielestä antaa meistä niinku terassilla tosi hienon kuvan. Niin, ja te saatte tosta tollaiset ekstra miespisteet, että 2 miestä, jotka poskisuutelevat, koska naisilla se olisi vaan tuo whatever. Joo. Mutta mä tekisin ton, mä keräisin tuolla aina kaiken mahdollisen. Meillä on myös seksisuhde, mutta siis mutta se menee sitten. Mutta ei ole mitään verrattuna siihen, mitä tuolla tapahtuu. Mutta upea tervehdys, mä haluaisin jonkunkaan myös. Joo, mutta siinäkin mä olin vaihdossa Italiassa aikoina yliopistossa, niin siellä se ehkä opin, mutta se oli niinku, kato, nyt tiputellaan tätä kulttuurillisuutta. Just. Mutta ei, tää ei ole ihan, mä aloitin tommosella leveilyllä, mutta mä en muista kumpi poski eka. Että onko se niinku, katso, mä olen ollut Italiassa kerran viikon. Niin, sä oot jossakin Burger Kingissä. Ja kukaan ei missään nimessä suudellut millekään poskelle siellä. Okei, ei ollut semmoinen matka. Ei. Okei, no hyvä, että halaus oli niinku jatkoon. Musta tämä kyllä muuttui vähän vaivaannuttavaksi tämä kohtaaminen nyt, kun tästä puhuttiin näin paljon tästä halauksesta. Se alkoi jälkikäteen hävettää mua. Me ei voida ikinä nähdä enää. Niin. Sitten tulee ihan silleen, muistatko, tämä on meidän juttu. Oi että. Sulla oli somepaasto ja
Et nyt niin hirveän ryminällä tullut sieltä niin kuin takas. Mä katsoin vielä sä olit vähän niin kuin yliaikaa. Niin olin. Mä odotin, moni on odottanut. Sä olit niin ärsyttävä. Sä olit silleen, että ei anneta heille nyt heti sitä. No mä en ajatellut sitä oikeasti noin, vaikka kiitos. Hyvä, jos sillä oli toi efekti, että niin kuin kaikki oli siellä joka päivä silleen, koska hän tulee. Mutta ei, tämä kuulostaa liian hyveelliseltä, mutta oikeasti se johtui siitä, että se someen palaaminen ahdisti mua niin paljon, että mä lykkäsin koko ajan, että no ehkä huomenna. No ehkä mä lykkään tätä vielä päivällä ja mä oon yhä siis aidosti, ihan kuin jollekin on, tiedätkö, että joku himo röökaa ja lopettaa ihan cold turkey polttamisen. Niin se somesta luopuminen yli kuukaudeksi on mulle ihan semmoinen 3 eri maratoniin verrattava asia. Niin kuin alusta asti hyvä fiilis vai oliko kovat vapinat alkuun? On, siis aluksi on ihan oikeasti sellainen, se on ihan, tämä on niin kliseistä, mutta siis se on oikeasti naurettavaa, miten ihan se fyysinen, se miten se käsi etseytyy siihen kohtaan, missä se kuvake yleensä on, se Insta tai mulla on vielä Facebookkin tai joku whatever, niin se miten siitä jää koko ajan kiinni, että miksi sä nyt taas tartuit siihen, miten se taas menee se, että sehän on aluksi ihan hirveätä, on sillä että nyt mä en tiedä yhtään, että mitä Martina Aitolehti tänään tekee, että onko hän ollut kuntosalilla vai eikö hän ole ollut. Ja ne miljoonat eri ventovieraat ihmiset, niiden kasvot vaan välkkyy sun mielessä, että se on jotenkin hyvin hämmentävää. Sitten sä oot lopulta vaan kesän kuitenkin tuijottanut sitä laitetta, mutta ollut vaan, tuossa se olisi se Instagram. No niin, kun sit monet on silleen ihanaa, eli sä olit niin kuin heinäkuun ilman puhelin tästä. Mä ei, mä olin ilman somea. Mä en tietenkään ollut ilman puhelinta. Mun ruutuaika oli yhä 7 tuntia 30 minuuttia, mutta mä aloin pelata New York Timesin sellaista Scrabble-versio, sanapeliä online jonkun ventovieraiden amerikkalaisten setien kanssa. Tuohon on tultu. Tuo on niin kuin sä askeesi nyt. Sä olit käytännössä nunnaluostarissa. Niin, no se mun tunne on silti se, että olen lukenut pergamenttikääröjä, vaikka mä oon siis pelannut digitaalisia pelejä. Ollut vähän uhkapelikoukussa, Veikkaus-äpissä. Ei tämä siitä sen enempää. Heroiini tuli elämään. Niin, oliko se itse asiassa niin kova valinta, hyvä valinta se somepasta? Niin onko se IG niin paha? Niin. Joo, siis ja väsynyt aihe, joka kiinnostaa. En mä tiedä. Mä mietin, että pitäisikö jotenkin poistaa, mutta sitten jotenkin, että enhän mä voi. Mulla on vaan se, että mun täytyy tietää, mitä tapahtuu. Sitten kaikki sanoo, ei kun se tuntuisi niin hyvältä. Mä oon silleen, että no ei. Se on vähän niin kuin joku tipaton tammikuun. Ei tuntunut. Tipaton tammikuun ei tunnu hyvältä. Se tuntuu vaan hirveältä. Mutta ihan oikeasti mä lupaan, että se tuntuu aika hyvältä, kun sä huomaat, että sä et tiedä, mitä Martina Aitolehti tekee. Mä en ymmärrä, miksi mä sanon koko ajan hänen nimensä, koska hän ei ole mikään mun ykkösseurattava. Mutta ainakin mä seuraan niin paljon erilaisia itselleni loppujen lopuksi täysin merkityksettömiä ihmisiä ja sulle tulee se illuusio, että sun pitää tietää, mitä heille kuuluu. Mutta kyllä sit huomaa myös, että menee asioita ihan ohi, että ihmiset on silleen, no olihan sinne meidän puutarhajuhliin se kutsu siellä somessa ja sit sä et vaan ollut siellä, koska kukaan ei muistanut sua, koska sä et ollut somessa. Niin kuin, että sä olit jossain juhlissa ja ihmiset ei muistanut sua. Et sä ollut siellä. Se olisi vielä parempi. Silleen, anteeksi, kuka sä olitkaan? Come on, mulla ei ollut vaan. Mä en somettanut. Mä en ole nähnyt tuollaisia. Sä oot kuollut mulle. En mä näe, tää on joku Black Mirror-jakso taas. Ei nähdä ihmisiä, jotka somessa. Mutta eihän somesta kenenkään tarvitse olla, eikä kannatakaan olla pois, jos se ei ole minkäänlainen niin kuin ongelma sen käyttö. Mutta kun mulla ei ihan oikeasti ole, kun mä en ole missään asiassa mitenkään kohtuullinen ihminen. No tuo onkin tullut selväksi. Sulla on siis GT kädessä tällä hetkellä. Niinpä. Toi sun kolumnien myötä tuntuu, että varmaan aika moni jakaa tämän mielipiteet, tuntee sut, koska sä niinku ylijaat. Tää on interventio, suoraan sanottuna. Kun se on ihan siis fakta. Se on journalismia, niin se ei ole. Mutta koska mä myös luen about kaiken, mitä oot kirjoittanut, ihan lempihis-kolumnisteja, niin olet ihan varmasti. No niin, ja sitten niin kuin sanoin tuossa meidän 3 minuuttia kestäneen halausvalssin jälkeen, niin että myös ton Radio Helsinki-duunin myötä tuntuu, että mä tunnen sut, vaikka me ei ole koskaan tavattu, koska sä puhut siellä mun työhuoneella. Niin se tuntuu tosiaan, että tiedän kaiken. Mutta tiedän sun, niin kuin, että et ole kohtuun ihminen. Yeah. Sulla on, mä en ole lukenut sitä, en aio edes valehella, mutta se on sun shoppailukirja. Yeah. Väitit olevasi shoppailematta. Sä oot ollut niin kuin dokamatta vajaan vuoden joskus ja näin. Ja sitten on nämä somelakot. Mistä näistä pidättäytymisistä, ja sulla oli joku niin kuin, mä en tiedä, onko se herkuttelija, mutta painonpudotusasia joskus. Joo. Mistä on jäänyt eniten jotain niin kuin pitkäjänteisesti sun elämään? Vai onko se sitten, että kun se päivä koittaa, niin fuck it? Toi on niin masentavaa, koska tämä on masentavaa podcast. Niin. Onneksi ei tarvitsekaan pyrkiä minkäänlaiseen viihdyttävyyteen. Ei.
Niin, juuri siihen kohtuuttomuuteen liittyy se, että kun mä oon niin joko tai kaiken kanssa, syöminen, juominen, uhkapelaaminen, some, mikä ikinä, vaateshoppailu, rahankäyttö, niin siksi mä vedän näitä ihmeellisiä ihmiskokeita, jossa mä haluan jotenkin todistaa itselleni jotain tällaisella absoluuttisella kieltäytymisellä, mutta jäähän siitä aina sellaisia vienoja jälkimaininkeja, mutta niistä puhuminen tuntuu jotenkin tylsältä, koska ei ketään kiinnosta se, että mä ostan sillain marginaalisesti vähemmän vaatteita kuin ennen. No okei, vaikka se vaatelakko, se kyllä sillä tavalla muutti pysyvästi kulutustottumuksia, että mulla ei enää sitä vaatehulluutta, mutta toisaalta tämä on niin klassinen semmoinen, että ainahan se addiktio korvautuu jollain toisella, että sitten mä aloin vaikka neuloon ja nyt mä ostan niitä lankoja yhtä paljon kuin mä ennen ostin niitä vaatteita niin, että... Lankakoukku. Niin. No aika viato addiktio. No on se kyllä yksi leimeimmistä addiktioista, mikä voi olla villalanka. Joo, se diilaat tuolla koreillatankin. Mutta se on aivan helvetin kallista, yhtä kallista kuin heroini luultavasti. Joo, viiva angoraa. Niin. Toi on joku asia. Se olisi ihana asia. Okei. Eli aina löytyy joku. Niin, mutta niin, että mitä niistä jää käteen, niin epäilmeisesti paljon. Eli miksi sitä edes tekee toisaalta? Mä lopetin tipattomat tammikuut, kun oli niin pöljiä. Että se on mä tulin siitä niin kuin ylpeä. Ne on ihan tosi tyhmiä juttuja. Että kyllä silloin, kun lapset oli pienempiä, niin oikeasti väheni valitettavasti hetkellisesti vaan dokaaminen. Niin mä olin silleen, että no en mä nyt kuukautta jos sieltä tuleekin joku rako tai näin. Ja meillä nyt on saanut niin totta. Tulla ja mennä. Olen nyt joskus silleen, mulla ei krapulaa, kavereilla oli. Mutta vitsi, niillä oli varmaan hauskaa. Niin, mietin, niillä oli oikeasti paljon kivempaa. Se on yksi huonoimmista, tää ei ole vastuullista sanoa näin, lopettaa alkoholikäyttö kokonaan. Ei, se on tosi hyvä monille ihmisille, mutta on ne miinuksetkin aika kovat siinä. No on. En mä keksi mitään muuta kuin valkkari on mun lempi, niin vaihtaa sen keskikaljaa, että siinä olisi vähemmän. Niin. Eli tuo mun niinku wow. Joo, nyt mä juon kaljaa. Aika wow. Kaikki on silleen, kattokaa tätä eliksiellä jo karhun kolmosta, että tämä mies ottaa elämän tosissaan. Okei, no ei opittu mitään tuostakaan. Niin, joo, ei. Jos sä odotat jotain elämänohjetta, niin tämä ei ollut nyt se segmentti, jossa tuli. Anna mulle jotain. No. Okei, et ole oppinut mitään. En mitään. Mä mietin addiktioita tänne tullessa. No onko sulla joku addiktio? Mä haluan tietää. Oon mä hirveän addiktoituva luonne, mutta se keskittyy. Mikä se on tällä hetkellä? No siis mä pelaan semmoista niinku peliä, joka on niinku Pokemon, ei Pokemon Go. Joo, mä oon myös siihen tietenkin addiktoitunut. Mutta se Pokemon, niinku se Pocket, siinä se ei edes kunnon niinku peli. Mä pelaan semmoisia nörttepelejä, mitkä on semmoisia aikaa vieviä niinku kaverien kanssa. Jossain kahvilassa ja pöydällä on jotain. Ei kun silleen lanit, 7 tuntia Civilizationia, kun minä ja muut itse asiassa. Ihanaa. Muinainen Japani ei voisi hyökätä tuolta päin. Mutta semmoinen Pokemon-peli, joka on niinku lähinnä vaan keräämistä, niiden korttien keräämistä. Et mä vaan haluan, että ne on täynnä. Mutta se on mulle taas, mä ajattelin, että tämä on niinku pieni addiktio. Mutta mä aamulla katon sen, kun siihen tulee joku booster pack. You have a new booster. Niin mä katon sen, saanko mä Pikachun tai jonkun. Niin sen mä poistin, koska se on tyhmä addiktio. Ja aloin ryppähdin. Niin, että siis tää on niinku todella lapsellinen ja pöliä. Mutta se on ihme, että mä en ole siis kovin huumeita, en ole koskaan käyttänyt. Sama. Siis mä luulen, että mä aloin pelkää sitä yläasteella. Että tuo on se, minkä mä pysyn poissa. Koska sitten kun mä tajuan, miten siistiä se on, niin... No siis se on ainoa syy, tai ei se ole ainoa syy. Missään nimessä se ei ole ainoa syy. Miksi mä ei käytä huumausaineita ollenkaan, minkäänlaisiakaan miedoimpia mahdollisiakaan. Mä en edes katso niin päin, koska mun luonteella niin mä tietäisin, että mä en silleen, wow, no tämä on kyllä rentoutunut olotila, jatketaan tällä. Mutta mä haluan tuon Pokemon-pelin tiedot, koska siis Pokemon Go vietti juuri 10-vuotis syntymäpäiviään tiedoksi. Onpa mennyt aikaa. Joo, siinä oli kaikkea erittäin special events, jotka piti mut yhä koukuttuneempana siihen. Ja mä oon 10 vuotta hyvin aktiivisesti nyt pelannut sitä, mikä on siis järkyttävää. Mutta mä en ole missään vaiheessa tiennyt, että on olemassa myös, eli siis niitä Pokemon-kortteja kerätään tässä sun pelissä ikään kuin digitaalisesti. Joo, mutta siinä myös taistellaan, että sun pitää vähän tietää, että teet oman pakan ja kaikkea muuta. Mutta se on silleen tosi kasuaalia, niin kuin me nörtit haukutaan. Mutta se on tosi kivaa. Okay. Mutta toi Pokemon Gohan on, ne askelia tulee. Pitääkö niin tulee, se on hyvin urheilullinen. Joo, just tänään mä sain Rare Candyä, eli harvinaista karamellia. Joo. Siitä, että mä olin kävellyt mun budin, eli mun kaveri Pokemonin kanssa joku 60 kilometriä. Niin varmasti huumeita parempi harrastus. Pokemon TCG:ssä, eli Pokemon Trading Card Gameissa, Rare Candy on semmoinen, kun sä käytät sen yhteen Pokemoniin, niin se evolvoituu, kehittyy yhden stepin yli. Eli se on niinku aivan ykköskarkki. Oh my, I love Rare Candy, se on Mä näen jo tämän jakson niin kuin tämän käyrä, milloin toi kuulijat lähtee pois. Sillai, nyt saa riittää. Ja pari tyyppiä jotenkin aloittaa kuuntelun vasta nyt.
Joo. 2 ihmistä. Tervetuloa tänne. Mikä on sun lempipokemon? Sano vielä se. Sitten me lopetetaan oikeasti tämä aihe. Ei mulla... No Psyduck, kun se on niin surullinen, kun se on pää kipeä. Se on ihan hirveä. Kun mä kuulin sen selityksen, että se näyttää tosiaan siltä, että sillä on koko ajan pää kipeä, niin sen takia se on niin... Mä sanoin mun lapsille, että miksi te ikinä kerroitte tämän mulle, että tämä oli ahdistavinta, mitä mä oon kuullut. Se on hyvin synkkä asia. Sillä on niin kuin krooninen migreeni ja se vaeltaa siellä jossain Landiassa ja aivan kamala. Niin. Ties mistä syystä siihen samastuu. Sillä ei ole tipatonta. Ei todella. Niin kuin addiktio, jos on niin kuin vaikka seksiaddiktio, niin eikö siihen liity aina niin kuin uskottomuus kuitenkin? Voiko olla suhteessa seksiaddikti? Toinen on silleen, niin kuin, nyt joku on silleen, itse asiassa Joonas voi, ja toinen nauruasia. Niin Mutta eikö se vaan silleen, että taas? Ableistista. Anteeksi, tämä oli varmasti lokkavaa, nyt mä käytin tätä sanaa. Meidät canceloitiin jo tuossa Psyduckin herjaamisen kohdalla. Se on totta, tämä oli varmasti pieni paha. Harvoin kuulee sitä, että tämä tapahtuisi suhteen sisällä. Meillä on niin paljon googlettamista. Niin. Ja harvoin joku niin kuin, yleensä se tapahtuu suhteen sisällä, se on niin, että sillä toisella ihmisellä on joku tyylin pornoaddiktio, mutta se on harvoin silleen, en tiedä. Silloin toivoo, että voisiko se lähteä vaikka jotakin Pokemon Go'ssa tapaamassa ihmisiä. Mä en jaksa enää. Harrastaa vaikka Pokemon Go. Teillä on kysymys sulta. Tämä oli vaan, mä heitin ilmaan tuommoisen kysymyksen ja nyt me mietitään sitä. Niin, no mutta onhan toi kiinnostavaa. Kuulijat, vastatkaa. Joo. Seksiaddiktio suhteessa. Monogaminen seksiaddiktio. Kuinka paljon meillä on vielä aikaa? Toivottavasti ei kovin paljon, koska mä en halua tietää, mitä on menossa. Addiktio. Mä luin jostakin, että sä oot tavannut sun puolison Tinderissä, jonka sä lataa sit vähän niin kuin läpällä osana Radio Helsingin ystävänpäivä juttua. Joitain on tästä jo aikaa. Joo. Mä en tiedä tasan tarkkaan, mutta mä näyttelen, että mä en tiedä. 7 vuotta. Siitä on 7 vuotta, 4 kuukautta. Hyvä arvaus, kappas. Mä muistan ne treffit. Halasitteko? Halattiin. Joo, koska mun poikaystävä on, nykyinen aviopuoliso. Mä yhä kutsun häntä poikaystäväksi, koska se on musta paljon coolimpi nimitys. Niin hänhän on helsinkiläinen ja helsinkiläiset ihmiset hän osaa halata. Jos se on syntynyt Helsingissä, niin nehän tyyliin antaa just jotain secret handshake, 54 poskipusua tyyppistä, niin hänestä se oli täysin luontevaa. Niin sitten mä lähdin ikään kuin näyttelen, tiedätkö, että minullekin tämä on luontevaa. Mutta joo, se on kyllä niin kaunis tarina, tai siis hauskaa, että pitäisi ajatella useamminkin sitä. Miten se meni? No, se meni niin, että se alku ei ole hauska, koska olin juuri kokenut avioeron. Joo. Lasteni ydinperhe oli hajonnut. Meillä meni niin hyviä hetkiä sitten. Ja sitten oli mennyt yli 2 viikkoa, eli siis aivan liian vähän aikaa, 3 viikkoa. Anyway. Voit keksiä jonkun tuohon. Niin, kun ystävänpäivä koitti ja mulla oli tuottaja Radio Helsingillä, jonka kanssa meillä oli semmoinen upea flow-tila, jossa me koko ajan innovoitiin kaikenlaisia hauskoja tempauksia siihen meidän iltapäivälähetykseen. Tai mun, mitä mä yksin vedän. Mutta sitten hän sanoi, että hän voisi tulla siihen mukaan silloin, että mä sanoin, että kun mä en ollut sinkku niin kuin 15 vuoteen, eikä tällaisia appeja ollut olemassakaan silloin, kun mä viimeksi olin sinkku, niin mä haluan kokeilla Tinderiä. Ja sehän pitää tietenkin tässä oversharingin traditiossa tehdä livenä radiossa suorana ja katsoa, mitä tapahtuu. Hyvä idea. Ja sitten mä latasin sen iltapäivän aikana. Ja tähän diiliin kuuluu, että mä poistan sen sitten sillä sekunnilla, kun se lähetys loppuu kello 17.00, että on vaan tämmöinen. Koska kaikki oli tietenkin sanonut mulle, että tämä on aivan hirveä paikka, siellä ei voi todellakaan tavata ketään ja la. Sitten mä heti, ei mä nyt ole laskenut minuutilleen kauaksi siinä kesti, mutta ei siinä nyt tuntia paljon kauempaa kestänyt. Matchasin tämän. Oli naurettavaa, että mun nimi on Laura ja hänen nimensä oli Lauri. Ja on siis kyllä yhä, mutta Laurin kanssa ja loppu on historiaa. Tai saa nähdä, mitä jossakin ystävänpäivän jaksossa teet. Ootteko koittanut tätä seksiaddiktia-näppiä ladata? Toi on sun omaan ohjelmaasi. Niin onkin. Mäkin siis nykyisen ja edelliset puolisot, niin kaikki Tinderistä. Se, että sitä haukuttiin, niin mä en tiedä, onko tämä ylimielistä. Mä olin, mitä te haukutte? Hirveän hyvä. En mäkään ymmärrä. Mikä ihmisessä on vikana, jos noisille, täällä ei ole mitään hyviä miehiä tai naisia tai mitä ikinä. Niin täällä oli ihan pilvin pimein siellä. Ei siis, tai jotenkin mun puoliso oli se ainoa niin kuin ylitse muiden, mutta tarkoitan, että ei siellä nyt vaan niitä jotain kalan kanssa poseeraavia ihmisiä ollut. Niin just joo.
sun puoliso halas sitä kalaa. Niin, tietenkin. Helsinkiläisesti poskisuuteli, eikä jopa tätä lahnaa. Se on outo tapa. Joo, toi kalajuttu. Mä luulen, että eikö tää nyt ole vähän sellainen tylsä läppä näin heterosentrisesti, että miehillä siellä on vähän kivempaa. Mun on tosi ihania naisia, mukavia. Että sitten naisilla olisi vaikeampaa, mutta en mä tiedä. No kun en mä tiedä, sitäkään ei se nyt musta ihan toivottomalta vaikuttanut. Plus on mulla nytkin sinkkuystäviä, jotka käy kaikenlaisilla hauskoilla treffeillä koko ajan, niin ehkä vähän, no nythän on toki näitä muitakin näppejä, joissa on sitten jotain laadukkaampia ihmisiä. Minulle riitti tää ihan low level toi oli Tinder. Hyvä. Tää voi olla vähän, että puoliso silleen niin kuin otit ensimmäisen, ikään kuin voisi vaan ottaa ensimmäisen, joka tuli vastaan, mutta sitä se oli. Otit ensimmäisen. Kävi kauhea tuuri. Sitten on vähän sille, mitä siellä olisi ollut, kun olisi kaivannut vielä. Mutta ei tämä mun tarina ei ollut niin romanttinen kuin se kuulostaa sinänsä, että ei ollut ihan kohtaloa, vaan mä olin niinku puhunut siellä lähetyksessä jo edellisellä viikolla, että ensi viikolla aion ladata Tinderin ja tämä mun puolisoni oli tämmöinen tämän ohjelman vakiokuulija, niin sit se oli silleen haukkana siellä stalkerina niinku vaanimassa. Okei. Mutta olisi tietenkin mulle ihan romanttista, että hän oli tällä ihan määrätietoisesti. Romanttinen stalkeri. Niin. Kelpasi. Niin, eli söpö. Katso kuvaa, no sä saat milloin tahansa seurata mua kotiin. Joo, ei ole yhtään häiritsevä. Oliko se siinä niin kuin lähetyksessä silleen, nyt tuli match, täällä on tämmöinen Lauri. Joo, ihan olin. Voi vitsi. Mutta, ja sitten kun me mentiin naimisiin, niin Lauri otti yhteyttä Salaa Radio Helsinkiin ja kaivoi tämän nauhan niin kuin jotenkin esiin, että hän halusi klipata semmoisen pätkän, jonka hän soitti romanttisessa puheessa, jonka hän piti mulle. Mutta sitten siitä tulikin hirveä riita, koska mä olin unohtanut, että mä olin sitä ennen vaikka matchannut, että täällä oli tällainen Tuomas, hänpä on söpö, kun ei se ollut ainoa matchi, mikä siinä tuli. Ja mä olin jaaritellut niistä muistakin miehistä jotain. Ja ehkä se oli hänelle vähän loukkaavaa, että hän joutuu siinä hääpuheesta vaan poistelemaan niitä kohtia, jossa mä itse asiassa kehun jotain muita ventovieraita miestä. Tästä tulee aika meta. Teillä tulee uusi riita nyt. Niin tulee siis, niin tulee, koska hän kuuntelee tämän ja sanoo, että oliko se kiva, että sä kerroit sen. No niin joo, moving on. Ei. Moving on vastakohta. Staying on. Okei, miten te riitelitte kauan kesä? Mikä oli sun eka julkaistu lehtijuttu ikinä? Tai mikä on? Ei, tää kuulostaa niin sairaalta, mutta oli olemassa sellainen, mun isovanhemmat oli hyvin uskonnollisia. Aja. Toinen on vanhainkodissa dementoituneena yhä hyvin uskonnollinen. Okei. Ei ole unohtanut. No se on ainoa asia, mitä hän ei ole unohtanut, on vaikka virret. Niin jostain syystä mä heidän kauttaan tutustuin tällaiseen kristilliseen nuorten lehteen JP, eli entinen Joka poika, joka olisi lyhennetty JP, että siinä ei enää excludattaisi tyttöjä. Se oli sellainen joku kristillinen nuortenlehti ja siellä oli joku semmoinen pikkuilmoitus joskus, että haetaan nuorten reporterikerhoon innokkaita kynäniekkoja tyyliin, niin sitten mä jotain 10-vuotiaana kirjoitin sinne jollain, tiedätkö, hakkasin kirjoituskoneella jonkun fyysisen kirjeen, että minä haluan isona toimittajaksi, että saanko, ja sitten minut hyväksyttiin reporterikerhoon, joka on varmaan aika eksklusiivinen toimittajakoulu tässä kristillisessä lehdessä, niin mä kirjoitin sinne mun lempijääkiekkoilijasta, HPK:n pelaaja Teppo Kivelästä henkilöjutun, ja siinä pääkuvassa mä poseeraan hänen kainalossaan, ja sitten mä kirjoitin jonkun kirja-arvion, ei jonkun, mä muistan sen kirjankin ihan hyvin, Muumimamman keittokirja nimittäin. Keittokirja-arvostelun, tein 2 jotain jauhelihaa sulatejuustokastiketta. Murska-arvostelu, todella auttavaa suomea. Ei, se sai 5 tähteä tyyliin. Okei. Joo, niin ne oli tällaisessa kristillisessä lehdessä. Siis minkä ikäinen sä olit? Siis ihan tyylin 11. Niin mä olin, tämä oli 4 vuotta sitten. Pääsit kouluun. Jotkut käyhän sanomankirjoittajakouluun, mutta JP on the shit. Mihin on? Kuka on käynyt JP-lehden reporterikoulu? Itse asiassa varmaan joku muukin. Mä voisin jonkun Onkohan sitä? Janne Niinimaan kanssa kauloilla siinä. Niin. Kuka on sun lempijääkiekkopelaaja? No se oli silloin, niin mä olin näin cool, niin ne ei ollut suomalaisia, ne mun lempparit. Mä seurasin niin kuin Mario Lemieuxtä ja sitten maalivahdissa Patrick Roy oli mun niin kuin Dominik Hasek, tää tsekkiläinen legenda maalivahti. Se elää. Jaromir Jaagerhan tyylin pelaa vielä. 56. Niin, mikä on hullua, koska siis se oli silloin myös. Mä rakastin sen tukkaa. Se oli ihana. Siis Pittsburgh Penguins niin kuin 94-96. Joo. Muistelen niin kuin hyvää viiniä. Jaromir Jaageria yritti kiristää joku baby. Että otti selfien. Mä en tiedä, oliko sitten aviorikos tai muu, mutta niin aamulla sängyssä, että täällä me makoillaan. Itse sanoi, että mä laitan tämän niin kuin ulos, niin se oli sanonut, että no laita ihan sama. Itse se laittoi ja mitä ei tapahtunut. Aika mikä voi olla vähän ikävä varmaan sitä. Mutta anteeksi, miksi se oli siellä sängyssä?
Se oli Eli se oli aviorikos? Joo. Oi! Mutta silleen niinku, että anna rahaa, en anna, niinku julkaise. Niin. Aika cool. Kyllä se on kova tyyppi. Niinku, taas tää cool, en mä tiedä, onko se toinen puoli niin cool. Hänellä taitaa olla se seksiaddiktio. Se on, ja siis todennäköisesti aika kova Pokemon Ghost. Siellä Prahan kadulla. Etsii Psyduckia vieläkin. Miten me mentiin tohon? Lätkä, joo. Mitä, nyt sä oot ihan futis-ihminen. Onko jääkiekko, onko se vienyt nyt sen, se addiktio korvannut sen? No siis kyllä se valitettavasti on, että joo, mä yritin viime kaudella käydä yhdessä SM-liigan jääkiekko-ottelussa, mutta se kulttuuri on jämähtänyt. Tavallaan se on ihan asia, että se on vähän niin kuin larppi vuosi 94, mutta sitten se on jollain huonolla tavalla myös sitä, niin mä en nyt jotenkin. Mutta mä omistan yhä 2 kappaletta HPK-osakkeita, koska mä oon yrittänyt auttaa sitä suurissa talousvaikeuksissa olevaa seuraa. Niin mä aina suunnittelen, että mä joskus purjehdin Rinkelinmäen jäähalliin sillä jossain Turkiksessa, että osakkeenomistaja tulee täältä, raivatkaa nämä käytävät mulle. Ja montako niitä osakkeita jaa 7? Se varmaan no niitä on varmaan siis, ne maksoi 100 €, niitä myytiin varmaan joku 7 000, että sinänsä mä en ymmärrä, miksi mut otettaisiin Turkiksessa vastaan niin, siellä. Niin, mutta miksi todella omituinen täyskäännös arvoissa myös. Niin. Kai joku vippi siellä sua odottaa kuitenkin. Ei odota. Mä saan vaan välillä sellaisen kirjeen, missä selitellään, miksi taas tämä kausi meni näin huonosti. Ja. Niin. Mä oon niinku Oulusta, mä AC Oulua kannatan, niillä menee nyt yllättävän hyvin. Ja Veikkausliiga nyt on mikä on. Mä olisin, että jos mä oon joskus rikas, niin mä haluaisin ostaa niinku oikean osakkuuden siitä. Sitten mä aloin lukemaan niinku tarinoita, että onko kukaan rikastunut, niin ei, se on kuulemma ihan miljonääriä hyvän tekeväisyyshomma. Että kukaan, joku kups on en mä tiedä, nekin ehkä heittää rahaa. Ei, kun ne on saanut jotain miljoonia, kun ne on päässyt siellä jossain mestarien liigakarsinnoissa. Mutta saako sijoittajat niitä? Voitko mä tehdä exitin Kärpistä joskus ja rikastua? Mietin, miten siistiä se kyllä olisi. Plus, eikö tuollaista voi tehdä ihan vain kotisoitu rakkaudesta tietäen täysin, että se on vain hukkaan heitettyä rahaa, kuten mun tapauksessa. Oulun jalkapallo on vähän ikävä. Ne on aina jossakin vankilassa ne perustajat. Niin, se on joku 7. joukkue siellä. Mutta joo, ei sille voi mitään. Tykkää jääkiekosta ja nyt kun Jokerit palaa liigaan, niin ajattelin mennä katsoa jonkun matsin, mutta ei se jossakin syystä kiinnosta niin paljon kuin edes joku Kämänen klubi Rops. Siis mä en sanoisi, että klubi Rops on mitenkään Kämäinen, koska mähän on nykyään klubilainen. Haisut klubilainen. Kyllä se on munkin joukkue. Mä oon vähän niin kuin, se on mun Helsingin joukkue, mutta. Niin just. Mä oon niin anti-IFK. Joo. Jotenkin niin dissaan sitä, että mun veljen poika 12 V pelaa IFKssa, niin mä jotenkin en mä voi tulla katsoa sen pelejä. Kun sä tapaat sen. Joo, ihan siis. Joo. Et anna sille synttärilahjoja. Ei, se kerjää piriä, kun ne. Lopeta. Mulla taas on anti-jokerit, vaikka mä en tiedä yhtään mihin tämä pohjautuu ja mä en edes tunne tätä historiaa. Harvoin on rationaalisia. Mutta mulla on joku sellainen mielikuva, että ne on sellaisia, vaikka tämä varmaan just päinvastoin, että ne on sellaisia röyhkeitä, epämiellyttäviä ihmisiä. Ehkä, ei se nyt varmasti näin ole. Paitsi se nyt kun oli näitä ihan kauheita jotakin väkivaltakeissejä, niin ne oli HJK-faneja, niin mä olin jotenkin, että miten mahdollista? Eli mä oletin, että HJK kuitenkin lähimpänä eniten ehkä Euroopassa pyörinyt klubi. Niin, luulisin, että on hyvin hienostuneita kannattajia. Miksi mä luulen, että ne on siellä kaikki jotakin natuviineja juoja? No siis tämä on se mielikuva ja minä aion viimeistään tuoda tämän sinne klubipäätyyn, natuviinit. Mutta mähän asun urheilukadulla, koska mähän oversharean myös mun osoitteen. Mä tiedän, sen takia on niin tietenkin. Ja siinä mun makuuhuoneen ja olkkarin ikkunan edessä pelataan siinä bolliksella koko ajan kaikenlaisia pelejä, niin mä olen pystynyt profiloimaan näitä joukkoita kyllä myös kannattajien perusteella. Ja aina kun meillä on vaikka vieraita ja sieltä kuuluu sellaista tyrkeää, mökää ja hienolla tavalla aivan hirveä niin kuin kova volyyminen ääni, mutta myös sellaista vähän rettelöintiä, niin ne on kyllä aina IFK-kannattajia. Okei. Mun veli, 2kin veljeä asuu tuolla Töölössä, mutta toinen Aleksi asuu siinä urheilukadun lähellä, mikä naisen nimikatu se on, missä se Irkkubaari. Sallinkadulla, joo. Mutta hänelle ei mitään, ne ei niinku yhtään ole kiinnostunut urheilusta ikinä. Okei, niin se on koko ajan silleen, että saatana juntit täällä huutaa. Hän ei edes niinku, varmaan sinä oot siellä riehunut jotain. Niin, minä olen heitellyt jotain. Päällä, joo, siellä niin. Pokemonia hakenut ja seksiaddiktiossa mölynnyt. HPK nimeä sen kaiken seksiaddiktion keskellä. Se voi niiden mieskasan alta. Hyi. Tuo oli inhottava mielikuva. Niin, mutta hän ei edes niinku personifoi tätä vihansa yhteen joukkueeseen, vaan se vaan, että perkelee urheilu. Mä oon nyt varmaan IFK-faneja, mutta ei ne kuulemma ole ollut. Hän ei ansaitse asua siinä korttelissa. Mä hankin hänelle häädön. Joo.
Luultavasti samaa taloyhtiötä, joten tämä on tulossa. Niin, ja se sun on toinen vähän... veli on niin kuvataiteellinen. Joo, iso futisfani siinäkin. Niin just. Ei saa nimetä yhtään joukkuetta. Just, että sulla on joulupöydässä sit aika ankeet. Mä sain pelata Oulun työväenpallossa vaan sillä ei laittanut skippaa yksiäkään balettitreenejä. Ja äiti aina sanoi, että tiesitkö sä, että baletista on hirveän hyötyä jalkapallossa? Tiedätkö, mistä muusta on hyötyä jalkapallossa? Jalkapallon pelaamisesta. No se on totta. vahva korrelaatio. Se on yksi juttu. Parhaita indikaattoreita jalkapallossa menestymisessä. Ja sit niin, vitsi, nyt mä en uskalla sanoa, kun mä vähän dissaan teitäkin. No kun se on sitä, ei se ole sitä oikeaa töölöä, mistä asutte. Se on just sitä, niin kuin siinä on niitä leikebaareja ja irkkububia. Että vaikka tämä mainitsemasi niin kuin vanhin veljeni, niin se asuu siellä oikeasti. Niin niillä asuu. pitäisi olla eri nimet noilla alueilla. Se on kiva alue, ei siinä mitään. Mutta toi on totta, mutta mä oon just mieltänyt sen, että toi mun töölö, eli hyvin takaisa töölö, on sellainen töölö hämeenlinnalaisille, eli siis semmoinen junttien töölö, joka sopii mun arvolle. En minä voi asua siellä, missä ne hienot ihmiset piirtää jotain sarjakuvaa jossain baarissa. Ei tule kuuloonkaan, että siellä on jotain upeita artesaanikahviloita ja jotain bla bla, vaan mä haluan olla just siellä, että siinä on se maailman räkäisin irkkupubi, jossa niinku on hyvä, että jossain muovituopissa jotain auravirtaa. Ja mulle sopii todella hyvin sopii tämä. Mullekin. Joo, töölön nimi varmasti tahrautuu näistä likaisista kortteleista, mutta mun mielestä se on silti se parempi puoli. No hyvä, että kiinnostaa, tai teidän perhe on niin kuin jalkapalloperhe, niin se melu ei nyt silleen pänni. Ei, mutta Katri Helenan konsertti, se oli eri luku. Se oli vaikea. Te lähditte mökille Itse silloin. asiassa mä en ollut silloin kotona, koska mä väistin sitä. Meille tuli jo varhain laput, että Katri Helena saattaa aiheuttaa merkittävää meluhaittaa. Niin mä olin, että hyvästi, mä lähden menemään. Vitsi, kun olisi laittanut sinä viikonloppuna Airbnbihin sen kämpän tyylin 2 tonnilla. Siellä olisi joku loimaalainen. Siellä olisi ollut joku Kaija ja Ripa kuule. Mä yritin keksiä nyt jotakin, sano nyt, Katri Helena hitti. No, Valo taivas. Katson sineen taivaan. Katson sineen taivaan. Siellä Anna mulle tähti taivas. Joo, niin monia eri taivasjuttuja. taivasjuttuja. No muuten tosi taivaskeskeisiä. Oh. Mutta joo, se on vähän niin kuin väitetään, että jos asuu junaradan lähellä, niin jos yksi yö ja se juna ei mene, niin porukka herää. Mitä ihmettä? Niin sulla oli joku ei ollut kussuttajan rappuun, niin se oli ihan silleen, mä lähden mökille. Häiritsevää, mä en pysty tähän. Sitten Katri Helena kävi siellä. Niin. Lattaa. Miten nämä lopetellaan? No niin, mähän haluan nähdä, miten sä teet. Mä en anna sulle mitään tukea tässä. Plus mä en ole mikään tällainen shown ammattilainen, niin kuin tästä mä vaan sanoisin, että kello on 6, hyvästi. Toi jo aika kylmä jatkuvien lapasyöttöjen jälkeen, niin jätät mut roikkumaan tähän näin. Ootko kuluttanut jotain hyvää taidetta, viihdettä, lukenut? Netflixkin lasketaan tässä niin kuin viime aikoina vai onko se Netflix on mulle aina turha referenssi, koska mä en katso mitään televisiosarjoja. Ai jaa. Mä en pysty, mä en pysty. Interesting. Mun aivot ei pysty jotenkin siihen. Mulla oli sellainen ihana kesäkirjaprojekti, että mä luin uudelleen ton Knausgårdin taistelunisarjan, tai mä kuuntelin sen äänikirjan niin, että mä kävelin vaan peltomaisemia varsinaissuomalaisen mökkin ympärillä, siis 10 kilometrejä ja 10 tunteja. Olisiko se kestänyt? Siis koko setin? Niin, mun pitää miettiä kauan se, mä oon nyt siinä vikassa osassa, mutta olisiko se joku ehkä 50 tuntia tai jotain. Joo. Ja se oli niin ihanaa, siis se oli, mulla on sellainen vähän skeptinen suhtautuminen äänikirjoihin, ei edes mistään ainoastaan poliittisista syistä kuin ihan vaan, että mä en pidä siitä formaatista usein, mutta tämä oli aivan täydellistä, niin jos joku ei olisi vielä lukenut taistelunisarjaa, niin se on musta yhä ihaninta kirjallisuutta, mitä on. Koska siinä oversharing on kyllä viety omalle tasolle. Siinä on myös overkuvailua. Sitten asetin kinkkuviipaleen leivälle niin, mutta se on ja jokainen, siis se on ihan kun mä saisin jotain irtokarkkia suoneen. Mä niin rakastan sitä. Mä 3. kohdalla lopetin. Se viimeinen on aika niin kuin järkäle. Joo, niin on. Sehän on ihan, siis se on se loppuvastus. Okei. Pitäisi ehkä, se on se Pokemonin kehittynein muoto. Niin on, siis se on Evolvera, Rekändi, kaikki niin kuin. Multa puuttuu niin kuin kaikki elitismi äänikirjaa kohtaan, mutta niin kuin siis tämä on vähän outoa. Mä en pysty niihin keskittyä. Mulla on lukeminen helpompaa, että se menee niin kuin ohi, mutta kun mä oon se, joka jää siihen yhteen sanaan niin kuin tuijottaa sitä joskus joissakin mä ymmärrän päissä, tonkin. Niin mä en ole ikinä oppinut. Mä luulen, että tässä on auttanut se, että mulla on se
kävely siellä tyhjässä maisemassa ja vielä loma-aikaan sillä, että se on semmoinen kokonaismeditatiivinen kokemus. Multakin menee koko ajan ohi ja sitten mä painan sitä taaksepäin 15 sekuntia taaksepäin. Mitä sanottiin äsken tuossa, jos mä kuuntelen tässä arjessa täällä pyöriessäni jotain. Joten se vaatii hyvin optimaaliset olosuhteet. Niin, mä oon varmaan se samalla jotakin Pokemonista pelannut siinä. Niin. Tarvitsisi äänikirjalaitteen, jos ei mitään muuta. Tähän on tultu. Niin, totta. Aivan hirveätä Okei, jotain nyt surullista, Herran Jumala. Tästä jaksosta ei leikata mitään pois. Ei tietenkään. Kuunnelkaa lisää. Niin paljon elämänohjeita ja... Aika niin kuin masentavia. Niinpä. Syksy tulee ja kynttilöitä pian voi sytyttää. Niin. Hei, sä asuit Suomenlinnassa. Oliko se hyvä vai just huono Pokemon Golle? Siis Suomenlinnahan on Pokemon Go'n niin kuin taivas. Sehän oli silloin aikanaan, kun se peli tuli semmoinen tyyli, joku Helsingin kaupunki joutui asettaa jotain lauttarajoituksia, kun ihmiset vaan niin kuin täytti ne lautat niin, että asukkaat ei päässyt koko Suomenlinnaan, koska siellä oli jotain harvinaisia Pokemoneja. Miksi? Turun Ruissalo on samanlainen paikka, tai oli ainakin silloin, ja Suomenlinna, tällaiset niin kuin paikat Suomessa, johon niin kuin tarkalleen tahallaan sijoitettiin. Sehän on vähän tuollaista poliittistakin, se myös niin kuin loi taloudellista virtaa ihan valtavasti lapsia, tiedätkö, pakotti perheensä retkelle sinne, niin se oli täydellistä. Koska sä voit ostaa joku harvinaisen Pikachu varmaan johonkin, niin, että ne tulisi sinne. Niin, onkohan siinä jotain tollasta? Ihan varmasti. Mähän yritän saada meidän mökille Pokestopin, eli Pokemon sellaisen pysäkin siihen peliin, koska se on keskellä metsää ja siellä lähelläkään ole niitä, niin mun pitää luoda sinne joku matkailukohde. Niin mäkin mietin, mikä tämä on tämä prosessi, sun pitää lähestyä siinä kuntaa. on, että kun on pelannut tietylle tasolle sitä, eli kuuluu tällaiseen eliittijoukkoon, jossa mä toki olen, niin sitten saa alkaa niin kuin antaa sellaisia ehdotuksia, ja sitten pitää perustella, että well, this podcast studio is a major historical site, you know, in Finland. Sä et edes olisi muuttanut tuohon nykyiseen kämppään, jos siinä ei olisi lähellä ollut niin 5. Okei. Tämä vaikuttaa varmaan jo tonttien vuokraan tai jotakin. Voi olla. 10V. Aivan hullu. Niinpä. Ihanaa, että oli vähän Pokemon Go-juhlajakso. Pokemon Go, älä sano noin. Tämä on 10. jakso. Onko? Mitä ihmettä. Sattumaako? Mä laitan siihen jotakin Nintendon kuvia, asetaan oikeuteen. Joo. No niin, kiitos. Mutta sitten voi tulla jotain sellaista väärää liikennettä sillä, että tätä kuuntelee itse asiassa jotain 10 000 japanilaista, ei 10, vaan siis 100 miljoonaa. Ei haittaisi yhtään. No niin. Ei sitä pidä sponsorille sanoa, mistä päin ne on ollut. No ole hyvä vaan. Kiitos. Tästä nyt breikataan viimeistä. Kiitos Pokemon Go. Kiitos Laura Freeman, jos se edes on oikea nimesi. Ja opimme tästä, että jos on addiktioita, niin älkää yrittäkö vähentää niitä. Ei, vaan lisätä. Ja lisätkää, aina löytyy uusia ja laittakaa hate-mailia tuosta seksiaddiktiosta, niin palataan. Heippa! Hei!